sitten niin kevättä vaikka. Joo, harjoitellaan. Harjoitellaan näin. Meillä on vähän hidas maalivahti siihen pinteeseen näkkiin, kun pressataan. Niin noilla. Niin. Ja se puolustus on myöskin tässä. Se hätääntyy aika nopeasti ja sitten ei tule auttamaan tuossa. Joo. Se on sanotaan, että toi maalivahti hieroo sen pallon kanssa niin kauan, että meidän pojat tulee ottaa. Suurin ongelma on se, että puolustus on vaikeuksissa, niin saa aina apuja. Niinpä. Jätetään yksin sitten. Joo, se ei kauhean. Tossa niin kuin on vähän. Thank you.
Thank you.
Thank you.